Tässä on muuten todella kiinnostava näkökulma, kun juttelin Jonne sun kanssa tuossa loppukesästä Instagramissa, niin yhdessä sivulauseessa, en tiedä kuin hyvin muistat, mutta luin itse sen keskustelun läpi, kun tultiin tänne, niin yhdessä sivulauseessa mainitsit, että sä tykkäät tosi paljon tutustua ihmisiin. Joo, ekstrovertti. Mutta sitten kuitenkin hieman oli semmoista varautuneisuutta temppareiden takia vieraisiin ihmisiin, ehkä just näiden pahoinpitelyiden takia, niin toi on vähän semmoinen vastakohtia nuo asiat. Niin. Mielenkiintoinen. Kyllä. Et siis sanotaan, että niinku jännittää tosi paljon aina ja on niinku tosi varautunut ja laittaa just kavereille ja vanhemmille ja kaikille silleen, että kuvakaappauksia ja kuvia ja niinku, tiedätkö just siitä, että tämän kanssa mä oon jutellut ja tonne mä oon menossa ja tekemässä. Jos mut nyt murhataan, niin tiedätte, mistä hakee ruumiin. Joo, just näin. Et onhan siinä niinku just tällaista vielä ja kaikkea, että saattaa olla just lankojen kanssa, että nyt mä oon täällä kujalla menossa, että jos se ei kuulu 10 minuutin päästä tai... Mutta pohjimmiltaan sulla kuitenkin on se, että sä tykkäät tosi paljon tutustua ihmisiin ilmeisesti. Joo, kyllä. Ja uskot sä, että niissä voi tulla tämmöisissä ihmiskohtaamisissa, niin niillä on joku syvempi merkitys voikolle, että aina voi tulla jotain uutta kiinnostavaa vastaan, kun uskaltaa vaan tutustua? Kyllä mä niinku tykkään uskoa siihen, että kaikella on tarkoituksessa, niinku, että totta kai joka juttu on niinku jossain niinku määrittelemättömässä, en mä tiedä miten se sanotaan edes, mutta kyllä mä tykkään uskoa siihen, että on vaan avoin ja reipas niinku just sitä elämää kohtaa, niin ihan varmasti niinku hyvä tulee hyvän luokse ja sitä kautta pääsee viemään asioita eteenpäin. Että tuossa just taannoin oli hyvä niinku tavallaan, no tämähän lähti niinku ihan lennostosta esimerkkinä just kun tehtiin biisi Maskaran kanssa, niin tämäkin niinku juttu lähti siitä, että mä olin Taivaskulta Oyn, eli tämän mun kullan ostofirman kanssa pitämässä tuolla TE-toimistossa sellaista niinku live-lähetystä. Rekryttiin Taivaskullalle porukkaa sitä kautta. Ja siellä sitten niinku, tällä juontajalla on aina tapana pitää sellainen kymppiuutisten kevennys, niin kuin, vähän niin kuin kymppiuutisissakin on aina, niin sitten tällainen kevennys ja hän ottaa aina jonkun musiikkisoittimen sieltä sitten ja kysyy yrityksen niin kuin edustajaa, että haluaako hän tulla mukaan siihen niin kuin tekemään sitä ja mä sitten olin ihan niin kuin, totta kai sellainen, että hell yeah, niin kuin, että miksei. Anna mulle se tamburiini. No melkein otin, mutta se oli varattu. Että se meni sitten ääniteknikolle ja näin, mutta mä otin kuiron sitten. Ja kuiro oli hyvä soitin ja hommathan lähti siitä sitten liikkeelle. Ja en mä niin kuin alustavasti mä en edes tiennyt, että tämä TE-toimiston sitten niin kuin juontaja Sari Vallenius oli sitten Maskaran niin kuin perustajajäsen. Cool. Sitten mä olin vaan, niin kuin, että kun parin viikon päästä tulee puhelua, että joo, mulla on tässä vähän omaa niin kuin asiaa, että en soittele niin kuin Taivaskullan merkeistä enkä TE-liveä mitään. Että tuli vaan tällainen niin kuin juttu mieleen, että teet kuulemma musiikkia, että tuossa toi kollega osasi niin kuin vähän siihen niin kuin ohjaistaa ja sanoa, että kun hän miettii itse, että pysyy hyvin rytmissä ja kaikki niin kuin hommat toimii. Niin... Aha, eli sä periaatteessa kävit koeesiintymisessä tässä. No vähän näköjään sitten sellaistakin, että kun ei Sarikaan ei tiennyt sitten taas minusta mitään. Niin, nimenomaan, siis juuri tämä. Tänään ollaan selvittämässä. Meillä on siis studiossa toi Sahasen Jonne, eli Mr. Elämänpeli temppareista tuttu monesta muustakin, muun muassa myös musiikkikentältä tuttu aika monelle ihmiselle. Me luvattiin Jonnelle ja kuuntelijoille, että tänään puhutaan muustakin kuin temppareista. Se me ollaan tehty. Tuossa alussa puhuttiin yritystoiminnasta, mutta nyt me käydään kuuntelemassa musiikkia välillä. Jutellaan sun vähän musiikkibisneksistä jälkeen. Otetaan toi Heli Kajon Annankadun kulmassa tähän väliin. Onko tuo mukaan jotain elämää? Kysy Heli Kajo. Täällä on ainakin täyselämänpeli käynnissä. Meillä on Jonne Sahanen, eli Mr. Elämänpeli täällä vieraana studiossa tänään lähiradiossa. 100,3 MHz on taajuus. Me ollaan juteltu nyt Jonnen yritystoiminnasta, temppareistakin juteltiin tuossa, ja jos tulit nyt taajuudelle, niin käyt kuuntelemaan koko ohjelman tuolta meidän SoundCloudista, jota meidän jyhkeääninen kanavaäänemme Sampo tuossa välillä aina toistelee väliin. Kyllä. Mutta nyt me puhutaan, Jonne, vähän, sä oot myös musiikkibisneksessä mukana, ja vähän tuossa ennen Heli Kajon biisiä avasitkin sun musiikkihommia, mutta mennään vähän syvemmin nyt vielä tässä ohjelman loppupuolella näihin. Niin sä oot, Jonne, tehnyt biisejä. Minkälaiset sulla on ollut taustajoukot näissä? Että miten tää niinku on alkanut toi musiikkihomma sulla? No musiikkihommathan lähti ihan siitä liikkeelle, että tuolta otettiin Konalla Produktionilta yhteyttä. Kysyttiin, että haluaisiko tehdä niinku elämänpeli
biisin sitten tästä niinku. Mikä vuosi oli kyseessä? Ja olisiko ollut 2017, kun meidät oltiin se oli ihan silloin just pistetty pihalle ja sitten kun sieltä oli formaatista leikattu tää meme-klippi justiinsa elämänpeliä, niin siinä sitten kun se lähti ihan räjähdysmäiseen nousuun Facebookissa, niin sitä kautta sitten niinku musiikkihommat kanssa se oli aika hyvä semmoinen niin sanottu clickbaitti melkein niin kuin biisin aiheeksi, että semmoinen valmiiksi tuttu, omaksuttava. Joo, hyvänä keihäänkärkenä toimi kyllä kieltämättä. Ja jos mietitään kaupallisesta näkökulmasta katsoen sun musiikkia, niin kun mä kävin YouTubessa katsoa, että löytyy näitä sun biisejä, niin näillä joillakin biisillä on klikkauksia ihan niin kuin kymmenistä tuhansista, oliko satoikin tuhansia jopa jollain. Se on se elämänpelibiisi, just mikä ensimmäisenä tehtiin, niin siellähän on niinku varmaan 2 miljoonaa, jos laskee Spotify ja YouTuben yhteet. Joo, ja sitten kun mainitsin tuon kaupallisen näkökulman ajatteluun tässä, että noin hurjat toistomäärät, niin kyllähän ne jostain tietenkin kertoo, niin onko sun näitä biisejä päätynyt mihinkään esimerkiksi levyyhtiöiden arvioitavaksi saakka, silleen, että onko ollut mitään keskustelua ikinä jonkun ison labelin kanssa, Konala Productionin mainitsit, mutta jos puhutaan tämmöisistä oikein jättiläisistä, milloin oikeasti jäätävän kokoiset resurssit viedä asioita eteenpäin, niin onko mitään keskustelua käyty missään vaiheessa? Mä en ole koskaan laittanut mitään musaa yhtään minnekään. Sä oot vaan päästänyt linnun taivaalle niin sanotusti. Joo, nimenomaan. En ole koskaan laittanut mitään niinku tonne niinku isoilla niinku levyyhtiöillä, että oishan se hienoa olla justiinsa sainattuna jossain ja tehdä sitä musiikkia oikeasti siinä niinku. Mainitsit tuossa ennen edellistä biisiä, mikä soitettiin tuo Helikajon Annankadun kulmassa, niin Maskaran mainitsit, Maskara-artistin. Oliko tämä Kuuma kesäyö-biisi, millä oli Maskara mukana? Tämä Kuuma kesäyö, niin tämä on niinku Maskaran biisi ja me ollaan niinku Frederikin ja Kuhmoisten kunnanjohtajan kanssa, Valtteri Väyrysen kanssa siinä sitten fiittaamassa ja se oli hieno projekti kyllä. Että. Mitä Kuhmoisen kunnanjohtaja tekee tässä prosessissa? Nyt avaa ihan alusta asti. No tämä on just se, kato mihin jäätiin vähän aiemmin siinä just, että kun tavattiin TE-toimistossa Sarin kanssa ja sitten sitä kautta Sari sitten otti muhun yhteyttä 2 viikon päästä, että no niin, Jonne, kuulin, että teet musiikkia ja hän on miettinyt sitten tällaista Kuuma kesäyö-kappaletta ja hän oli miettinyt siihen muita artisteja ja sitten niin kuin päätyi loppujen lopuksi minuun ja Frederikkiin ja Kuhmoisten kunnanjohtajaan ja tämä Kuhmoisten kunta tuli tavallaan sieltä kautta sitten, että Sari on aina halunnut järjestää festarit tuonne Kuhmoisiin. Joo. Tai Jyväskylään tai johonkin tähän lähiseudulle. Ja Kuhmoinen tuli sitten niinku sitä kautta tavallaan, että kun hän oli osallistunut jossain rakennusmessuilla Lahdessa vuosi pari sitten ja johonkin kilpailuun sitten mökkitonttiarvontaa tai tällaiseen ja siellä sitten oli ollut niinku siitä aiheesta, että minkä takia hänen pitäisi saada sitten se niinku tavallaan tontti. Niin hän sitten sanoi, että jos hän voittaa kilpailussa, niin hän perustaa sitten Kuhmoisiin festivaalit. Ja nyt sitten hän voitti sen niinku kilpailun ja siinä sitten hän toteutti myös tämän niinku jutun, että Kuuma kesäyö biisin teki ja sitten perusti Kuhmoisten kuntaa sitten kesäfestivaalit, missä oli Diandraa esiintymässä ja ketä kaikkea. Siellä sitten oli niinku muita isoja Pepe Wilbergia ja vastaavaa, niinku, että itse kävin kanssa esiintymässä siellä. Että mitäs se meni? Meni hyvin kyllä kieltämättä. Että, jännitti? No mä en ole ollut muutamaa vuoteen lavalla. Ja sitten justiinsa tällainen iso jenkkalava oikein, niin mä en ehkä päässyt oikeuksiin, koska mä oon enemmän sellainen yökerho- ja nuorisovetäjä. Et sitten taas mun niinku kohderyhmä ei ehkä kohdannut siellä. Silleen, että yleisö on yökerhossa vähän silleen niinku ihan siinä kiinni lavassa. Kiinni lavassa. Savukoneet ja hämärää ja juuri näin. Voi vetää läpyjä siinä. Just näin. Huomaatko, miten nuorekas mä oon? Niin, kyllä. Mä just katson sua tästä, mitä sä Minä vedän läpyn nuoret tolleen, niin mulla menee olkapää sijoiltaan siitä. Lonkka lähtee irti. Kyllä. Mutta joo, justiinsa niin kuin, että näin nämä hommat tavallaan lähtee käyntiin sitten aina. Että eli siinä oli niitä satunnaisia
ennalta suunnittelemattomia ihmiskohtaamisia. Kyllä. Mistä tuossa aiemmin sivuttiin, että tykkäät ja rakastat niitä kun tapahtuu ja sitten voi johtaa johonkin. Niin. Ei voi tietää ikinä mihin. Ei voi ikinä tietää, mihin se sitten niinku vie. Et nythän tuossa niinku sitten oli just kun hän niinku järjesti nämä festarit, niin siinähän oli sitten VR One, tällainen iso yhteisö mukana. Et sinnehän sitten niinku Sari oli lennättänyt ympäri maapalloa artisteja. Et kyllähän se niinku oli aika massiivinen tapahtuma ja hieno niinku prokkis myös, että oli hienoa, että itse pääsi tällaiseen juttuun kanssa mukaan. Joo. Kyllä, koska toihan on lähtenyt ihan täysin niin kuin, ihmisen sielun palosta, että nyt tämmöinen laitetaan tänne niin kuin pystyyn, että just näin. Kyllä siinä niin kuin hienoa duunia on selkeästi tehty. Milloin sun edellinen biisi on tullut? No tää oli tää kahdestaan, sitten oli, mitä nää nyt oli? Unohin, blackoutti. Mä en muista enää omia biisejä edes. Tehnyt liikaa musiikkia. Se on tää perjantai. Se voi olla just näin. Mutta kahdestaan on viimeisimpiä julkaisuja. Kahdestaan, Taikaika ja Ropina, niin ne mä laitoin niinku nyt pihalle tuossa olisiko ollut 3 kuukautta sitten. Okei, no. Niin minkälaisia reaktioita sä oot saanut ihmisiltä näistä biiseistä? Siis hyvää palautetta on tullut kyllä biiseistä. Se vaan just kun mä oon lyönyt ne pihalle niin kuin oman labelin kautta, niin siinä tullaan siihen, että kun ei ole minkään näköisiä resursseja, niin eihän ihmiset tiedä niitä, koska ei kukaan osaa niitä hakea, jos ei sitten niinku nämä mun kuuntelijat, ketkä hakee elämänpeliä, että mulla on muutama 1000 kuuntelijaa kuukaudessa koko ajan, niin nämä sitten mitä käy katsomassa, niin sieltä tulee niitä satunnaissoittoja sitten, mutta erittäin hyvää niinku palautetta saanut noista kappaleista. Meillä alkaa kohta olla tuo lähetys aika lopussa, mutta otetaan Jonne vielä tämmöinen. Meillä on Sahasen Jonne tosiaan täällä temppareista. Ihmisille tuttu, jos tulit nyt linjoille. Mutta jutellaan tällä hetkellä nyt Jonnen musiikkiurasta. Jonkinlainen ura, senkin suhteen voidaan näin varmaan sanoa, niin minkälaisessa roolissa toivoisit musiikin sun elämässä kuitenkin sitten olevan? Tai jos ajatellaan tällä, että miltä susta tuntuisi esimerkiksi ihan tämmöinen täyspäiväinen artistinen elämä, mikäli sellainen tilaisuus sulle tulisi? Sanotaan, että kyllä toi niinku taivaskulta yrityksenä, niin se kulkee matkas mukana aina. Ja siinä sivussa sitten ne kivet kulkee mukana, eli ne kivet on ehkä se niinku sivuosa siinä niinku yritystoiminnassa tällä hetkellä, mutta kyllä niinku musiikki kiehtoo sen verran paljon, että kyllä jos niinku tällainen chanssi tai vastaava tulisi, niin kyllä mä niinku haluaisin toimia artistina ja sitten justiinsa sanottaa kappaleita, mitä nyt tälläkin hetkellä on tehnyt, niinku, mutta sitten just noin niinku taustojen ja kaikkien niinku tavallaan biisien niinku tuottaminen ja tekeminen, että mitä siihen kuuluu kaikkea muuta, niin sen pitäisi niinku jättää kaikille muille sitten. Kuunnellaan yksi sun biisi tässä lähetyksen ihan lopuksi. Tämmöinen biisi, kun Sanasepot ne selittää, niin nyt Jonne kerro meille vielä vähän, että mikä juttu tässä biisissä on, tämän biisin taustat? No joo, tää on yksi sellainen tosi koskettava biisi. Sanasepot ne selittää. Menee tonne koulumaailmaa, missä niinku voi sattua ja tapahtua. On se sitten ala-asteella tai yläasteella ja kertoo koulukiusaamisesta ja näin. Että joskus ihmiset sanoi, kun oli toi levyraati ala-asteella, niin Rasmuksen Rakkauslaulun vein sinne sitten levyraatiin ja porukka sanoi kaikki, että mikä tää on, että tää ei tule koskaan menestymään. No nyt mä oon niin kuin monta kymmentä vuotta sitten myöhemmin sanonutkin kavereille, että no miten siinä Rasmuksen kanssa niin, kävi. Rasmus? Kävikö siinä sitten hyvin vai hyvin huonosti, että aina saa niin kuin epäillä ja olla, niin kuin, mutta se, että rakkaudella kun tehdään niitä juttuja, niin ei siinä niinku sen kummempaa. Just näin. Me kuunnellaan nyt tosiaan lähetyksen loppuun tai Jonnen tekemä biisi Sanasepot ne selittää, joka kertoo siis koulukiusaamisesta ja sitä ennen haluan Henkko syvästi kiittää Jonne, kun tulit meidän kanssa juttelemaan tänne avaamaan sun elämää meille. Kiitos kovasti molemmille. Jee. Joo, mä just tuossa sanoin lyhyesti, että miten etuoikeutetulta tuntuu se, että pääsee kysymään itse asioita, mitä on pohtinut katsoessaan temppareita vuonna 2017. Kyllä, syksyn eka vieras. Kiitos, se on just se kvartsin interferenssikuvio myös. Just näin, mutta tässä tulee Jonnen biisi Sanasepot.